Niin, huomenta kaikille. Aletaan varmaan kohta puoli olla linjoilla, ketä onkin ilmoittautunut. Eli tervetuloa tänne strategisen tutkimuksen hakuinfoon, joka käsittelee ohjelmajohtajahakua vuoden 2024 ohjelmille. Ja tämä tilaisuus tallennetaan ja sitten tekstitettynä toimitetaan tuonne Suomen Akatemian YouTube-kanavalle, että tätä voi sitten katsella kesän aikana myös lomakautena, jolloin meitä ei välttämättä niin helposti saa kiinni kuin yleensä. Ja lisäksi te saatte osallistujat kaikki nämä diat sähköpostitse sitten tämän tilaisuuden jälkeen. Ja meitä on aika vähän nyt tänään koolla, eli kun teillä herää kysymyksiä, niin nostakaa kättä, niin kollegani Tuomas Katajarinne tässä sitten huikkaa mulle, että puheenvuoroja on tulossa, eli pidetään tämä silleen keskustelevana ja mahdollisimman antoisana teille, joka auttaa sitten teitä tai teidän organisaation ihmisiä pohtimaan tätä hakemista tai jopa hakemaan. Ja mä oon siis Milja Saari ja työskentelen johtavana tiedeasiantuntijana täällä Suomen Akatemiassa ja strategisen tutkimuksen vastuualueella. Mun tehtäväpaketista suurin osa on yhteistyötä nimenomaan ohjelmajohtajien kanssa ja tämän tutkimuksen yhteiskunnallisen vaikuttavuuden edistämisen parissa. Eli lähdetään liikkeelle. Tämä on melkoinen diapaketti. Kaikkinainen info on tiivistetty tähän settiin ja tilaisuuteen, mutta keskeyttäkää siis heti ja kysykää, kun jotain tulee mieleen. Ja nämä vuoden 2024 ohjelmat, joille ohjelmajohtajaa tai ohjelmajohtajia haetaan, on vesi, hyvinvoinnin, turvan ja rauhan elementtinä, eli WAVE, ja demokratian tulevaisuus, DEMOC. Ja strateginen tutkimus on varmasti teille niin kuin monellekin tuttu, mutta kertauksena vielä tähän alkuun, että mitä sillä tarkoitetaan, kun kyseessä on vähän omanlaisensa rahoitusmuoto, eli strategisen tutkimuksen neuvoston rahoitus. Ja strategisella tutkimuksella tarkoitetaan pitkäjänteistä, ongelmakeskeistä ja tieteellisesti korkeatasoista tutkimusta, joka palvelee yhteiskuntapolitiikkaa ja yhteiskunnan toimintojen kehittämistä. Et sen lisäksi, että tuotetaan laadukasta tiedettä ja tutkittua tietoa, niin näitä ratkaisuja, jotka perustuu siihen tutkittuun tietoon, niin niitä pyritään myös tarjoamaan päätöksentekoon eri yhteiskunnan sektoreilla, jotta päästäisiin ratkomaan Suomen ja maailman kannalta isoja yhteiskunnallisia haasteita, joita meillä on nyt ja tulevaisuudessa edessä. Tällä hetkellä meillä pyörii käynnissä 13 strategisen tutkimuksen ohjelmaa ja rahoitettuna on 12 ohjelmajohtajaa. Yhdellä ohjelmajohtajista on 2 ohjelmaa, sen takia heitä on 1 vähemmän. Ja käynnissä on 52 isoa monitieteistä konsortiohanketta näissä ohjelmissa. Eli kysymyksessä on todella iso verkostojen verkosto, jonka kanssa ohjelmajohtajat sitten työskentelevät tietysti ensisijaisesti oman ohjelman sisällä, mutta myös ohjelmien välillä ja yhteistyössä meidän Suomen Akatemian strategisesta tutkimuksesta vastaavien asiantuntijoiden kanssa. Eli strateginen tutkimus meillä alkaa just tänä vuonna 10-vuotisjuhlavuosi, eli instrumentti on nyt täydessä vauhdissa, eli nyt on maksimimäärä oikeastaan käynnissä ohjelmia ja hankkeita. Ja myös niitä on päättynyt ja on myös arviointitietoa, että mitä ollaan saavutettu ja miten instrumentti on toiminut ja tähän mennessä saadut tulokset on niin kuin positiivisia ja hyvin lupaavia, että ollaan onnistuttu siinä, että tutkimus on todella kova tasosta ja sen lisäksi ollaan pystytty tuottamaan tietoa ja tukea päätöksentekoon yhteiskunnan eri sektoreilla. Eli meillä on loppunut jo ohjelmat tuolta alkupäästä, eli ensimmäiset pitkät, PIHI, ECVA ja TEC, sitten vähän lyhyemmät Urban Health, Work, Security ja Citizen. Viimeisimmät loppuneet on ADAPT ja GROWTH, ja seuraavana sitten 25 lopussa on loppumassa CULT, FOOD, IMPRESS ja STEER, ja noissa pikkulaatikoissa näette sitten noiden ohjelmien auki kirjoitetut nimet. Ja tässä kuvassa ei nyt vielä näy WAVEä ja DEMOCia, mutta ne tulevat sitten tietysti tähän kuvaan mukaan. Ja tämä meidän kokonaisuus, mistä tämä strateginen tutkimus niin kuin kattokäsitteenä koostuu, niin se koostuu
tietysti neuvostosta, joka on päätöksentekoelin ja tekee rahoituspäätökset ja teema-aloitteet ja avaa ohjelmat. Ja teemoista sitten päättää valtioneuvosto. Eli tämä on tämä meidän omintakeinen yhteistyökuvio sitten päätöksenteon kanssa. Ja kuten sanoin, meillä on nämä 13 ohjelmaa. Nämä pallurat kuvaavat niitä, nämä isot pallurat ohjelmia. Ja kussakin on tuommoiset pienet keltavihreät pallukat, jotka kuvaa niiden hankkeiden monitieteisten isojen konsortioiden määrää kussakin ohjelmassa. Ja kuten näette, niin se määrä vaihtelee 5-3, riippuen vähän ohjelman koosta. Ja sitten näiden pallojen alla on ohjelmajohtajien nimet, jotka tällä hetkellä on meidän ohjelmissa rahoitettuina. Ja sitten on tämä meidän nykyinen strategisen tutkimuksen vastuualue Suomen Akatemiassa, joka vastaa sitten myös ohjelmajohtajien kohdalta hankehallinnosta ja sitten myös tästä ohjelma- ja vaikuttavuustoiminnan koordinaatiosta ja tuesta ja sitten myös seurannasta ja arvioinnista, joka on myös tässä strategisessa tutkimuksessa vähän omansalainen ja poikkeaa ehkä muista tutuista rahoitusmuodoista, että sitä seurantaa ja toiminnan vaikuttavuuden reflektointia tehdään sen koko kahden rahoituskauden ajan. Ja strategisen tutkimuksen rahoitukselle se keskeinen ominaispiirre on se, että tehdään työtä ohjelmissa ja pyritään mahdollisimman vahvaan ja vaikuttavaan ohjelmallisuuteen. Ja siihen liittyen on myös ohjelmajohtajarahoitus olemassa, että tämän perinteisen hankeohjelmarahoituksen lisäksi strategisen tutkimuksen neuvosto rahoittaa ohjelmajohtajia, joiden tehtävänä on rakentaa niistä hankkeista ohjelmakokonaisuutta, toimia yhteistyössä hankkeiden kanssa koko sen ohjelman kaaren ajan alusta loppuun asti. Ja ohjelmallisuudella ja tällä ohjelmakokonaisuudella tavoitellaan suurempaa vaikuttavuutta kuin mitä erilliset hankkeet yhdistämällä olisi mahdollista saavuttaa. Eli pyritään johonkin uuteen, että ohjelman yhteistyössä syntyy jotain uutta ja vaikuttavampaa kuin ehkä yksittäisten hankkeiden tuloksena. Ja tähän liittyen meillä on myös yhteistä ohjelma- ja vaikuttavuustoimintaa, jossa aktiivisia toimijoita on ohjelmajohtajat, sitten tietysti konsortioiden johtajat, vuorovaikutusvastaavat ja sitten myös tämä meidän vastuualue ja meidän asiantuntijat täällä Suomen Akatemiassa. Eli tavoitteenamme on vahvistaa erityisesti dialogia tutkimuksen ja päätöksenteon välillä. Ja tämmöisiä erilaisia ohjelma- ja vaikuttavuustoiminnan mekanismeja on näiden 10 vuoden aikana kehitetty. Ehkä te olette jo kohdanneetkin ratkaisuja tieteistä.fi-verkkopalveluun, jossa ohjelmajohtajilla on todella keskeinen rooli sisältöjen tuottamisessa ja kehittämisessä. Ja sitten on ollut tietokumppanuusyhteistyötä sosiaaliturvakomitean kanssa, jossa on laadittu 3 kattavaa tietokoostetta eri teemoista, joita meidän ohjelmissa tutkitaan ja niiden suhteesta sosiaaliturvaan ja sen uudistamiseen. Ja meillä on myös yhteisiä tilaisuuksia, on erilaisia dialogeja esimerkiksi eduskunnassa, ministeriöissä, tulevaisuusvaliokunnassa, tämän tyyppisiä toimintamuotoja, joita tehdään sekä tietysti hankkeissa että ohjelmissa että sitten yhteisessä ohjelma- ja vaikuttavuustoiminnassa. Sitten olen koonnut tähän esitykseen muutaman sanasen näistä käynnistyvistä ohjelmista. Ei mennä ihan niin kuin sanasta sanaan niitä lukemaan, että nämä ovat varmasti teille tuttuja, kun olette tänne linjoille tänään hakeutuneet, mutta muistutukseksi vaan ja että voitte palata niihin myös tämän materiaalipaketin kautta. Ja kuten jo puhuttiin, niin nämä tänä vuonna käynnistyvät ohjelmat perustuvat samannimisiin teemoihin, jotka valtioneuvosto on päättänyt, eli vesi, hyvinvoinnin, turvan ja rauhan elementtinä, WAVE ja demokratian tulevaisuus, DEMOC. Ja yleensä strategisen tutkimuksen teemoissa ja ohjelmissa on läpileikkaava painopiste, mutta sitä ei tänä vuonna ole. Ja näiden ohjelmien kesto on 6 vuotta, ja sen rahoitus sekä ohjelmajohtajille että hankkeille myönnetään kahdessa jaksossa, eli ensimmäinen rahoituskausi ja toinen rahoituskausi.
Ja se ensimmäinen alkaa joulukuun alussa tänä vuonna ja loppuu marraskuun lopussa 2027. Sitten siellä rahoituskauden lopussa suoritetaan välitarkastelu, jonka perusteella ohjelmanjohtajille ja hankkeille voidaan myöntää se jatkokausi, joka alkaa sitten joulukuussa 2027 ja loppuu 30.11.2030. Eli kyseessä on niin kuin pitkäaikaiset, pitkään toimivat ohjelmat ja todellinen niin kuin mahdollisuus kehittää sitä vuorovaikutusta ja luottamuksellisia yhteistyösuhteita eri sidosryhmien ja tietysti niiden hankkeiden kanssa. Molemmat ohjelmat huomioiden rahoitetaan siis yhdestä kahteen ohjelmajohtajaa. On siis mahdollista hakea kummankin ohjelman ohjelmajohtajaksi tai vaan toisen. Puhutaan siitä kohta vähän tarkemmin. Ja todennäköisesti semmoinen 9-10 konsortiota rahoitetaan näissä kahdessa ohjelmassa. Ja konsortioiden koko on tuolla 3 miljoonan euron luokkaa ensimmäisellä rahoituskaudella. Ja sitten ohjelmanjohtajarahoituksesta puhutaan vähän myöhemmin sitten tarkemmin. Ja WAVE-ohjelmassa keskitytään veteen ja vesivaroihin yhteiskunnallisena kysymyksenä kansallisesti ja globaalisti. Ja sitten tässä kuvataan sitä teematekstiä ja ohjelmakuvausta, jotka löydätte myös sieltä hakuilmoituksesta, jota kannattaa tarkkaan tietysti lukea, mikäli pohtii hakemista tai ajattelee, että joku omassa organisaatiossa voisi olla kiinnostunut ja hyvä hakija. Ja WAVEissa rakennetaan laaja-alaista ymmärrystä ja asiantuntijuutta vesiturvallisuuden ja vesien kestävän käytön vahvistamiseksi Suomessa ja kansainvälisesti. Ja demokratian tulevaisuus DEMOC nimensä mukaisesti keskittyy demokratian tulevaisuuteen. Ja siinä rakennetaan monitieteisen tutkimuksen keinoin tietoperustaa ja asiantuntijuutta ratkaisemaan nykyisiä ja tulevia demokratian haasteita. Ja sitten olen koonnut tähän teille myös nyt nämä varsinaiseen hakuun kutsutut konsortiot. Eli meillähän ohjelmaan haku on kaksivaiheinen. Ensin on aiehakemusvaihe ja sille on oma arviointiprosessinsa. Ja sitten strategisen tutkimuksen neuvosto päättää, että mitkä hankkeet se kutsuu jättämään varsinaisen hakemuksen. Ja nyt ollaan siinä vaiheessa, että nämä listatut hankkeet ovat valmistelemassa sitä varsinaista tutkimus- ja vuorovaikutussuunnitelmaa ja hakemusta. Eli jos pohditte hakemista ohjelmajohtajaksi, niin näitä kannattaa aika tarkkaan näitä hankkeita pohtia, niiden teemakokonaisuuksia, että näistä hankkeista ne tulevat ohjelman hankkeet sitten rahoitetaan. Eli minkä tyyppisiä teemoja ja aiheita sieltä ohjelmasta mahdollisesti on tulossa. Ja sama tämän demokin kohdalta, että kannattaa tarkastella näitä toiselle varsinaiseen hakukierrokseen kutsuttuja konsortioita. Ja sitten ohjelmajohtajan tehtävistä, eli mitä ohjelmajohtaja sitten käytännössä tekee, että mitä ohjelmajohtaja johtaa. Ja viime vuonna uudistettiin ohjelmajohtajahakua aika isostikin. Eli ennen oli tilanne, että ohjelmajohtajat aloitti vasta noin 4 kuukautta hankkeiden aloituksen jälkeen, ja siitä tuli paljon palautetta ohjelmajohtajilta, että olisi parempi, jos ohjelmajohtaja aloittaisi toimintansa samaan aikaan kuin konsortiot, jotta päästäisiin heti alusta asti yhdessä sitä toimintaa suunnittelemaan ja pohtimaan, että millaista vaikuttavuutta ohjelmassa yhdessä tavoitellaan. Ja tämä pystyttiin toteuttamaan viime vuonna, eli viime vuodesta asti ohjelmajohtajat ja konsortiot ovat saaneet rahoituspäätökset samaan aikaan, jolloin myös rahoituskausi alkaa samaan aikaan. Ja sitten toinen keskeinen uudistus tässä oli, että hakemusten arviointia voimakkaasti kehitettiin tässä uudistuksessa. Eli nyt on käytössä kansallisista asiantuntijoista koostuva valmisteluryhmä, joka arvioi nämä hakemukset. Ja siinä arviointiryhmässä, valmisteluryhmässä, on asiantuntijoita, joilla on kokemusta ja osaamista sekä tieteellisestä että yhteiskunnallisen vaikuttavuuden edistämisestä ja verkostoja eri puolille meidän yhteiskuntaa. Ja lisäksi sit laajennettiin myös sitä ohjelmajohtajien tehtävänkuvaa, niiden palautteiden ja kokemusten
pohjalta, mitä tässä melkein 10 vuodessa siinä vaiheessa oli keritty kokoamaan. Eli mustalla tässä listassa on ne ohjelmajohtajan tehtävät, jotka on ollut niin kuin alusta asti. Ja sitten sinisellä on tämä uusi tehtävä, ja kerron siitä muutaman sanan sitten kohta tarkemmin. Eli ohjelmajohtajan tehtävänä on rakentaa ohjelmakokonaisuutta yhteistyössä johtamansa ohjelman hankkeiden kanssa koko ohjelman kaaren ajan. Eli sitä yhteistyötä ja vuorovaikutusta ja vaikuttavuustyötä tehdään ihan alusta asti ensimmäisestä vuodesta sinne 6. vuoden loppuun. Ja sitten on tämä uusi tehtävä, eli ohjelmajohtajan tehtävä on fasilitoida ohjelman tavoitteiden täsmentämistä ja niiden toteutumisen seurantaa yhteistyössä hankkeiden ja strategisen tutkimuksen neuvoston kanssa. Tämä tarkoittaa sitä, että kun hankkeet ja ohjelmajohtaja aloittavat toimintansa, niin se ohjelmatason yhteistyö käynnistyy sillä, että ohjelmajohtaja ja hankkeet tulevat yhteen ja miettivät niiden hankkeiden omien tavoitteiden ja suunnitelmien pohjalta, että mitkä olisivat ne yhteistyön niin kuin teemat ja alueet ja mahdollisuudet, mitä hankkeilla ja ohjelmajohtajalla yhdessä olisi. Ja nyt meillä on ensimmäistä kertaa näiden oikeudenmukaisen vihreän murroksen ohjelmien Just Transition ja Just Energy, niin he ovat ensimmäistä kertaa nyt yhdessä sitten kumpikin ohjelma tehneet nämä ohjelmakohtaiset ohjelmatason vaikuttavuustavoitteet. Ja sitä he lähtevät sitten niin kuin yhdessä hankkeet ja ohjelmajohtaja työstämään ja päivittämään sitten tämän ensimmäisen rahoituskauden aikana ja sitten toisen rahoituskauden alussa sitten ne on niin kuin enemmän sitten naulattu ja sitten niiden tavoitteiden toteutumista sitten niin kuin arvioidaan ja pohditaan ja reflektoidaan sitten sen toisen rahoituskauden lopussa. Eli ohjelmat ja hankkeet ovat nyt niin kuin, ja ohjelmajohtajat ovat niitä keskeisiä toimijoita, jotka asettaa niitä ohjelman vaikuttavuustavoitteita ja myös vaikuttavat siihen, että miten niitä seurataan. Sitten ohjelmajohtajan tehtävänä on vastata tästä ohjelmarajat ylittävästä yhteistyöstä muiden ohjelmajohtajien kanssa. Ja tämä on sellainen osa-alue ohjelmajohtajan tehtävää, mistä ohjelmajohtajat ehkä kaikista eniten niin kuin itse ovat innostuneita ja tyytyväisiä. Että jos ajatellaan, että on 12 ohjelmajohtajaa tällä hetkellä, niin se on aika upea verkosto, jonka kanssa vähän eri ohjelmien teemoista riippuen voidaan tuoda erilaisia ilmiöitä yhteen ja pohtia niiden niin kuin tieteellisiä yhdyspintoja ja toisaalta sitä yhteiskunnallista vaikuttavuutta. Eli tämä on upea mahdollisuus työskennellä yhdessä muiden ohjelmajohtajien ja muiden hankkeiden kanssa. Ja ohjelmajohtajilla on omat kokouksensa kerran kuukaudessa ja heillä on erilaisia toimintamuotoja. He järjestävät tieteellistä konferenssia joka toinen vuosi ja yhteisiä vuorovaikutustapahtumia ja poliisibriefejä, julkaisuja ja tämän tyyppistä yhteistyötä. Sitten on myös tämä, että ohjelmajohtajat edistävät sitä tutkimuksen yhteiskunnallista vaikuttavuutta. Myös meidän strategisen tutkimuksen vastuualueen ja asiantuntijoiden kanssa täällä akatemiassa. Ja tuossa on sitten teille linkki semmoiseen konseptipaperiin, jossa kuvataan tätä meidän yhteistä ohjelma- ja vaikuttavuustoimintaa, että mitä se pitää sisällään. Se on nyt päivitettävänä se kuvaus ja siihen tulee pieniä muutoksia, että siitä esimerkiksi puuttuu vielä tämä vaikuttavuustavoitteiden laatiminen yhdessä hankkeiden kanssa ja se, miten niitä seurataan, että se on vielä sen verran uusi asia, että sitä vielä parhaillaan kirjoitetaan. Ja sitten ohjelmajohtaja raportoi vuosittain toiminnastaan neuvostolle ja osallistuu raportointiin. Eli tässä on niinku se ohjelmajohtajan tehtävien kokonaisuus niinku kiteytettynä. Ja sitten jos on se kysymys, että mitä ohjelmajohtaja johtaa, niin ohjelmajohtaja ei johda niitä hankkeita. Hankkeet on itsenäisiä toimijoita, jotka on saanut neuvostolta rahoituksen siihen omaan tutkimus- ja vuorovaikutussuunnitelmaansa, mutta ohjelmajohtaja johtaa sitä ohjelmakokonaisuutta ja sitä, että se ohjelma niin kuin yhteisenä yksikkönä toimijana tavoittelisi niitä vaikuttavuuden tavoitteitaan, jotka määritellään
siellä ohjelmajohtajan ja hankkeiden yhteistyössä. Et se on se, ja sitten voidaan ajatella, että se ohjelmajohtajan yksi johtamisen alue on se yhteiskunnallisen vaikuttavuuden edistäminen ja niiden yhteistyömahdollisuuksien etsiminen siellä hankkeiden välillä ja sitten suhteessa koko tähän meidän rahoitusinstrumenttiin ja muihin ohjelmiin. Eli tässä on kuvaus siitä, mitä ohjelmajohtaja tekee. Sitten tästä ohjelmajohtajan rahoituksesta. Eli strategisen tutkimuksen neuvostossaan rahoituksessa noudatetaan Suomen Akatemian yleisiä rahoitusehtoja, jos ei muuten määritellä neuvoston omissa rahoitusperiaatteissa. Eli pääsääntöisesti mennään samoilla pelisäännöillä kuin muussakin Suomen Akatemian rahoituksessa. Ja joitakin poikkeuksia kuitenkin on, ja niihin kannattaa tutustua. Noissa strategisen tutkimuksen rahoitusperiaatteissa on nämä poikkeukset kuvattu. Ja tietysti tutustumalla myös meidän verkkosivuihin, josta sitten saa yleiskuvaa tästä neuvoston rahoituksesta. Sitten mennään vähän tarkemmin tuohon ohjelmanjohtajan rahoitukseen, että miten se muodostuu. Niin ohjelmanjohtajan rahoitus muodostuu, että korvataan ohjelmajohtajan palkasta se prosenttiosuus, joka ohjelmajohtajalta menee tähän ohjelmajohtajatehtävään. Se voi olla 40 tai 60. Ja sitten myös rahoitetaan 1000 euroa kuussa toimintamenoja per ohjelma. Jos on yksi ohjelma, niin se on se toimintatonni. Ja jos on kaksi, niin sitten vastaavasti 2000 euroa per kuukausi. Eli 40% palkasta rahoitusta, jos on yksi ohjelma, ja 60%, jos on kaksi. Ja enempää kuin kaksi ohjelmaa ei nykyehtojen mukaisesti voi ohjelmajohtajalla olla. Ja sitten voidaan niin kuin tätä ohjelmajohtajan rahoitusta voi käyttää myös avustavien henkilöiden palkkakustannuksiin, mutta se on sitten semmoinen niin kuin siellä suorituspaikassa päätettävä asia, että strategisen tutkimuksen neuvostolta haetaan vaan ohjelmajohtajan omia palkkakustannuksia, ja sitten siitä voidaan siellä omassa organisaatiossa käyttää tarpeen mukaan sitten rahoitusta myös tukihenkilön palkkaamiseen, mutta vastuu tästä rahoituksesta ja toiminnasta säilyy joka tapauksessa sillä henkilöllä, joka ohjelmajohtajan rahoituksen on saanut. Eli ainakaan yli puolta ei voi työtunneista kohdistaa muulle kuin ohjelmajohtajalle. Että tämä on niin kuin aika paljon aikaa vievä tehtävä, ja se ohjelmajohtajien keskinäinen yhteistyö on myös tosi tärkeää, että kannattaa lähteä sillä ajatuksella liikkeelle, että se 40% yhtä ohjelmaa kohden on se aika, joka tähän työhön on niin kuin varattava. Ja sitten voidaan tehdä jonkinlaisia niin kuin lisäjärjestelyitä tarpeen mukaan sitten siellä teidän omissa organisaatioissa. Mutta perusperiaate tämä, että tämä oikeasti vie sen ajan, josta se rahoitus tulee. Ja koska se ohjelmajohtaja on niin tärkeä henkilö sen ohjelmakokonaisuuden rakentamisessa ja kuljettamisessa, niin olisi tosi tärkeää, että hakijat pystyisivät sitoutumaan näihin molempiin rahoituskausiin. Et tähän mennessä kaikki hankkeet ja ohjelmajohtajat ovat sen toisen rahoituskauden saaneet, että kun hoitaa tehtävänsä tavoitteiden asettamisen mukaan, että homma etenee ja rahoitusta käytetään siihen, mihin se on myönnetty, ja pystytään osoittamaan, että rahoitusta on käytetty niin kuin on pitänyt, niin kyllä se toinen rahoituskausi siellä niin kuin lähtökohtaisesti on suunnittelussa ja ajattelussa mukana. Eli se ei ole vain se 3 vuotta, vaan 3+3, eli 6 vuotta. Meillä on ollut tilanteita, joissa ohjelmajohtaja on esimerkiksi jäänyt eläkkeelle tai siirtynyt muihin tehtäviin, niin totta kai niissäkin tilanteissa uusi ohjelmajohtaja on löydetty, mutta se on aina niin kuin hankala tilanne sille ohjelmakokonaisuudelle, kun tulee katkos ja uusi ihminen sitten aloittaa alusta näiden hankkeiden kanssa. Eli tätä painotamme, että olisi erittäin tärkeää, että sen 6 vuotta voisi olla mukana.
Ja rahoitushan myönnetään sinne taustaorganisaatiolle, eli ohjelmajohtajan täytyy olla palvelussuhteessa siihen taustaorganisaatioon. Eli kun meille tulee välillä kysymyksiä, että voiko eläkkeellä oleva henkilö hakea tätä rahoitusta, niin tämän niin kuin ehdon mukaisesti ohjelmajohtajalla tulee olla palvelussuhde sinne taustaorganisaatioon. Ja rahoitus on täysimääräistä, eli 100%. Eli organisaation oma rahoitusosuutta ei vaadita. Ja rahoitus noudattaa taustaorganisaation yleiskustannuskertoimia, henkilöstösivukuluja ja tehollista työaikaa. Ja tähän liittyy se, että suorituspaikan edustajalta pyydetään sitten sitoumus hakuajan päätyttyä. Ja jo hakuvaiheessa on oltava tämä taustaorganisaation sitoumus, mikä on tietysti tärkeää sen takia, että se työnantaja on antanut luvan ja sitoutumisensa siihen, että ohjelmajohtaja rahoituksen saatuaan henkilö voi oikeasti allokoida siitä työajastaan tämän 40 tai 60% ohjelmajohtaja tehtävään. Ja kannattaa tässä yhteydessä myös keskustella niistä mahdollisista niin kuin tukitoimista, mitä sieltä omasta organisaatiosta on saatavissa, että kun tämä on hyvin erityyppistä toimintaa kuin ehkä mitä yleensä ajatellaan tutkimusrahoituksesta, että tässä on paljon viestintää ja tapahtumajärjestämistä ja tämän tyyppisiä asioita tässä ohjelmajohtajan työpaketissa, niin on hienoa, jos pystyy jo aluksi hakuvaiheessa keskustelemaan sen taustaorganisaation kanssa, että mihin 100% rahaa sitten siellä organisaatiossa käytetään ja mitä tukitoimia sitten ohjelmajohtaja siihen työhönsä saa, muutakin kuin ne seinät ja koneet. Ja sitten myös se, että voiko henkilö olla yrityksessä työssä, niin pitää muistaa, että tämä on valtion apurahaa, jota ei voi käyttää taloudellisen toiminnan pyörittämiseen. Siinä on tietyt aika tiukat ehdot, joilla voidaan myöntää esimerkiksi yrityksille rahoitusta. Et mahdotonta se ei ole, mutta vaatii järjestelyjä, ja niihin voidaan sit palata näiden mahdollisten henkilöiden kanssa erikseen. Että tässä kannattaa olla meihin tänne Suomen Akatemiassa yhteydessä, niin mietitään, että onko mahdollista vai ei. Yleensä meidän ohjelmajohtajat tulee yliopistoista ja tutkimuslaitoksista. Sitten näistä hakuehdoista, eli kuka voi hakea. Koska ohjelmajohtajat on näin tärkeitä henkilöitä meidän ohjelmissa ja tässä meidän ohjelmakokonaisuudessa ja vaikuttavuuden edistämisessä, niin täytyy olla professorin tai dosentin tasoinen tutkija nyt tai taustaltaan, ja täytyy olla vahvaa tieteellistä osaamista sen ohjelman tai ohjelmien alueelta ja laajaa näkemystä kansallisista ja kansainvälisistä yhteistoimintamahdollisuuksista. Ja tietysti kun on todella laajoja teemoja ja ohjelmia, niin kukaan ei voi olla sen kaiken tieteellinen asiantuntija, mitä ohjelmassa tapahtuu, mutta on tärkeää, että on niin kuin tutkimuksellinen yhteys siihen tieteelliseen kehykseen ja tematiikkaan, jossa se ohjelma liikkuu. Ja kuten sanoin, niin se yhteiskunnallisen vaikuttavuuden edistäminen on tärkeä osa ohjelmajohtajan tehtävää, niin täytyy olla myös kokemusta siitä sidosryhmäyhteistyöstä ja tästä tutkimuksen yhteiskunnallisen vaikuttavuuden edistämisestä. Ja hakemuksessa kuvataan myös tämän ohjelmajohtajahakijan vaikuttamisen verkostot. Eli niitä täytyy olla jo ennen tätä ohjelmajohtajaksi hakemista ja sit mahdollista ryhtymistä. Ja edellytetään myös kykyä luoda hyvä keskusteluyhteys strategisen tutkimuksen kannalta keskeisten sidosryhmien, kuten ministeriöiden ja valtioneuvoston kanslian kanssa. Tarvitaan hyviä vuorovaikutus- ja viestintätaitoja, johtamiskokemusta monialaisista verkostoista ja sitten hyvää suullista ja kirjallista suomen kielen taitoa. Ja tämä liittyy siihen, että paljon tehdään tätä vuorovaikutustyötä nimenomaan esimerkiksi päättäjien ja hallinnon asiantuntijoiden kanssa. Ja meillä on joitakin hakurajoituksia. Ja sen jo mainitsinkin, että voi olla korkeintaan nämä kaksi strategisen tutkimuksen ohjelmaa samaan aikaan ohjelmajohtajalla johdettavana.
Ja sitten ohjelmajohtaja ei voi toimia johtamassaan tutkimusohjelmassa konsortion osahankkeen tai työpaketin johtajana. Ja tämä kannattaa nyt ottaa huomioon, että jos näissä, jotka ovat päässeet toiselle kierrokselle, jos hakija on siellä konsortion osahankkeen tai työpaketin johtajana, niin jos käy niin, että se konsortiohanke sen rahoituksen saa, niin sitten täytyy valita joko se ohjelmajohtajuus tai sitten se johtotehtävä siellä rahoituksen saaneessa konsortiossa, että kumpaakin ei voi olla, mutta voi hyvin olla niin, että jos käy ikävästi ja se hanke ei etenekään sitten rahoitukseen, niin näistä hankkeista voi toki olla sitten ohjelmajohtaja hakijana mukana, eli kannattaa tietysti hakemus jättää, jos tämä tehtäväkokonaisuus tuntuu omalta ja kiinnostavalta ja sellaisesta, joka sopisi hyvin omaan asiantuntija- ja urasuunnitteluun. Ja sitten se on hyvä pitää mielessä, että Suomen Akatemian huippuyksiköiden johtajat eivät voi toimia STN-ohjelmissa ohjelmajohtajina. Sitten muutama sananen arvioinnista ja päätöksenteosta, joka uudistettiin silloin viime kierroksella. Niin lyhykäisyydessään prosessi kulkee niin, että on tämä arviointi ja tekemä valmisteluryhmä, joka arvioinnin perusteella esittää suosituksen haastatteluun kutsuttavista hakijoista. Sitten neuvosto käsittelee asian, tekee päätöksen, että ketä kutsutaan haastatteluihin ja haastattelee nämä hakijat. Ja tässä on tämä hakuprosessi on taas vähän erilainen kuin jo aika monessa muussa rahoitusmuodossa. Ja sitten sen jälkeen STN tekee rahoituspäätökset ja oletettavasti nyt siis marraskuussa tämän vuoden lopussa. Ja kuten aikaisemmin jo vähän sanoinkin siitä, että nämä meidän arvioitsijat on pääsääntöisesti kansallisia asiantuntijoita toisin kuin muissa meidän arviointipaneeleissa. Tässä on haluttu pitää niin kuin vahva yhteys siihen kansalliseen päätöksentekoon. Siellä on niin kuin tiedeneuvonnan asiantuntijoita, on neuvoston rahoitusinstrumentin asiantuntemusta ja on sitten näiden ohjelmien niin kuin temaattista osaamista, joka liittyy erityisesti siihen yhteiskunnalliseen vaikuttavuuteen ja verkostoihin ja sitten elinkeinoelämän näkemystä ja osaamista. Tällaisilla kokoonpanoilla on nyt menty. Ja valmisteluryhmä noudattaa siinä arvioinnissaan vastuullisen tutkijan arvioinnin periaatteita ja arvioi nämä ohjelmajohtajan hakemukset kolmen osa-alueen perusteella. Ensinnäkin arvioidaan hakijan yhteiskunnallisten verkostojen ja tieteellisen asiantuntemuksen yhteensopivuus ohjelmaan. Toiseksi se toimintasuunnitelman laatu ja kolmanneksi se odotettu yhteiskunnallinen vaikuttavuus. Ja jokaisesta hakemuksesta kirjoitetaan tuttuun tapaan tämmöinen valmisteluryhmän lausunto. Ja se on sitten oikeus saada näiden hakijoiden rahoituspäätösten jälkeen täällä Akatemian sähköisestä järjestelmästä sitä omaa hakemusta koskeva lausunto. Ja joskus meille tulee kysymyksiä siitä, että ketkä muut on hakenut ohjelmajohtajarahoitusta, niin siihen ei voida vastata, koska Akatemiasta ei anneta tietoa hakijoista, jotka rahoitusta eivät ole saaneet. Että ihan samat toimintaperiaatteet pätevät tähän ohjelmajohtajarahoitukseen kuin muuhunkin. Ja valmisteluryhmä luokittelee arvioinnin perusteella nämä hakemukset kolmeen ryhmään, A, B ja C, sen mukaan kuinka vahvasti valmisteluryhmä suosittelee neuvostolle hakijan kutsumista haastatteluun. Ja noiden linkkien takaa sitten, kun saatte nämä slaidit, niin te löydätte tarkemmin arviointiohjeen ja arviointilomakkeen. Ja silloin, kun sitä ohjelmajohtajan hakemusta tekee, niin kannattaa hyvin tarkkaan lukea näitä ohjeita ja lomakkeita, niin se auttaa siinä hakemuksen tekemisessä reflektoimaan siinä sitä, että mitä odotetaan ja toivotaan. Ja jos olette hakijoina, niin kannattaa varata tuonne viikolle 41 nämä päivät mahdollisimman tyhjäksi, eli 9.–11.10. Että tuossa on todella tiukka aikataulu, niin kuin moni varmaan teistä tietää, että
että on ollut hieman tässä teemaprosessissa viiveitä tänä vuonna ja siten myös ohjelmahaku on ajankohtaisesti vähän myöhemmin kuin mitä on ajateltu ja se aiheuttaa tiettyjä paineita tuonne loppuvuoteen, jotenka tuon viikon alussa neuvoston pitäisi tehdä päätökset näistä haastatteluun kutsuttavista. Seuraavana päivänä meiltä kontaktoidaan ihmiset ja jaetaan ne haastatteluslotit, niin siinä ei hirveästi jää niin kuin mahdollisuuksia vaihdella niitä aikoja, niin pyydämme tässä joustavuutta ja ymmärrystä, että pystytte tuolta varaamaan niin kuin aikaa, että jos se haastattelukutsu tulee, niin mahdollisuuksien mukaan pääsisitte sit siihen osallistumaan. Nämä on toteutettu Teamsissa tähän mennessä, eli ei ole pakko olla Suomessa tai niin kuin pääkaupunkiseudulla, että järjestyy muutenkin. Ja kuten sanoin, niin rahoituspäätökset on suunniteltu tehtävän marraskuussa ja rahoituskausi alkaisi 1.12. Ja mihin STN perustaa sitten nämä niin kuin päätöksensä, niin neuvosto tarkastelee hakemusta, sitten sitä valmisteluryhmän lausuntoa ja sitten haastattelussa koottuja lisätietoja. Ja sitten tarkastellaan tietysti, että millaisia ne on ne hankkeet, jotka sitten ohjelmaan ovat rahoitukseen menossa. Ja näin haet. Tästä sitten mun kollega Tuomas kertoo tarkemmin, mutta olisiko tässä vaiheessa jotain kysymyksiä, joita haluaisitte tästä alkuosasta esittää? Ei taida nousta käsiä, eli sit sä voit Tuomas jatkaa. No niin. Näin. Eli näin haet. Nyt tälleen kuivasti käyn läpi sen itse hakuproseduurin, eli sen, miten meidän verkkoasioinnissa se hakemus jätetään. Ja sitten vielä kun minun hiireni löytyy jostain, niin minä pääsen tästä eteenpäin. Näin. Eli tässä on tämä aikataulu, jonka mukaan me edetään. Eli haku on avautunut silloin 3. päivä kesäkuuta. Ja nyt sitten haku sulkeutuu 13. päivä 8. Ja se tosiaan sulkeutuu vähän aikaisemmin kuin ne ohjelmahaut. Ja tässä on takana se, että kun media tuossa kertoi, eli siellä on useampi päätöskierros neuvostolta, mikä vaaditaan myös, niin sen takia, jotta sitten ehditään siihen aikatauluun, että ne päätökset tehdään, rahoituspäätökset tehdään samanaikaisesti hankkeiden kanssa, niin sen takia tuo haku sulkeutuu vähän aikaisemmin. Mutta periaatteessa haku sulkeutuu elokuun puolessa välissä, syyskuussa arvioidaan ne hakemukset ja neuvosto tekee sitten ne päätökset siitä, että mitkä hankkeet tai ketkä hakijat kutsutaan sinne haastatteluun ja sitten siitä edetään sinne kohti rahoituspäätöksiä. Ja sitten ohjelmien ja ohjelmanjohtajan rahoituskaudet alkaa sieltä joulukuun alusta ja sitten jo ensimmäinen tavallaan kädet saveen tyyppinen tapahtuma on sitten se kick-off, joka on helmimaaliskuussa. Että toki ei vaadita, että heti joulukuussa rahoituspäätöksen jälkeen pitäisi sitten kokoontua kaikkien hankkeiden kanssa yhteen ja muuta, niin siinä on sitten se kick-off erikseen. Sitten ihan perusperiaatteet, ihan kuin hankehaussakin meidän talossa, eli miten tähän valmistaudutaan, on, että luetaan se hakuilmoitus huolella, eli mitä hakuilmoituksessa haetaan siltä hakijalta. Ja nyt siellä oli Milja listannutkin, että kannattaa katsoa tosiaan niitä hankkeita, jotka on sinne kutsuttu sinne varsinaiseen hakuun, niin sieltä näkee, että minkälaisia kokonaisuuksia sieltä mahdollisesti olisi muodostumassa, ja sen jälkeen suunnittelee sitä omaa hakemusta ja sen sisältöä. Arviointiohjeet, siitäkin Milja mainitsi, ja sitten
talon linjan mukaisesti muistutamme sitä vastuullisen tieteen periaatteista. Ne kannattaa myös huomioida. Mutta jos mennään ihan sinne meidän verkkoasioinnin syövereihin, niin kun lähdette tekemään sitä hakemusta, niin nyt sitten se voidaan jättää joko suomeksi tai ruotsiksi, mielellään toki suomeksi, koska meidän panelistit luultavimmin tulevat olemaan kaikki kuitenkin ensisijaiseltaan äidinkieleltään suomenkielisiä, joten sitten on helpompi arvioida sitten näitä keskenään näitä hakemuksia, kun on kaikki kirjoitettu samalla tavalla. Meidän verkkoasioinnissa toki mainitaan, että pitäisi jättää englanniksi, mutta tämä on nyt sitten se, että kun meillä on yksi verkkoasiointi, mutta monta erilaista hakua, niin ohjelmanjohtajahaku on vähemmistössä meidän talossa, niin sen takia sitten kaikki meidän verkkoasioinnin antamat ohjeet eivät päde sitten tähän, eli älkää jättäkö englanniksi sitä hakemusta. Se taas vaikeuttaa sitä arviointia. Hyvä. Sitten ihan siellä se alkaa ihan yhtä lailla kuin kaikki muukin hakeminen. Annetaan siellä hakulomakkeella ne henkilötiedot, tutkinnot ja dosentuurit. Toisella välisivulla siellä ne ansioluettelo. Eli meillä löytyy verkkosivuilla mallipohja siitä ehdotetusta rakenteesta sille ansioluettelolle. Käyttäkää sitä mallipohjaa soveltuvin osin. Kaikkia osia ei tarvitse, mutta se antaa hyviä esimerkkejä siitä, että miten, minkä tyyppistä ansioluettelo olisi hyvä saada kasaan sinne. Ja maksimissaan 3 sivua se ansioluettelo. Jossain materiaalissa saattaa lukea, että se on 2 sivua, mutta tosiaan 3 sivua on nyt sen ansioluettelon pituus. Ja muistutuksena, että älkää lisätkö sitä sinne kuvamuodossa sitä ansioluetteloa, vaan ihan PDF-dokumenttina. Näin. Sitten siellä on yleiskuvausvälilehti, jonne annetaan taas sitten ihan suorituspaikan tiedot, sitten sen oman hankkeen nimi, tutkimusalat ja niin edelleen. Ja nämä on siis informaatiota, jota löytyy sieltä meidän hakuilmoituksesta ihan sellaisenaan. No sitten on se välilehti, jossa kirjataan nämä johdettavat ohjelmat, eli kuten Milja tuossa jo aikaisin mainitsi, niin on siis mahdollista hakea vain yhden ohjelman johtamista tai sitten 2 ohjelman johtamista. Ja nämä tulee sitten ilmoittaa tällä johdettavat ohjelmat välilehdellä, että mikä on se oma ajatus siitä, miten haluaa sitä kokonaisuutta, minkälaisen kokonaisen paletin haluaa tai mitä on hakemassa. Sitten siellä on se välilehti, jossa kysytään hakijan tai niin kuin itse hakemusta ja hakijan asiantuntemusta, ja se on jaettu karkeasti 3 tekstieditorilaatikkoon, jossa sitten on itse hakemus, eli tavallaan missä hakija niin kuin perustelee sitä omaa hakemustaan tavallaan tai tekee sen hakemuksen, miksi hän hakee, miten se hänen oma asiantuntemus sopii ohjelmaan tai ohjelmiin ja niin edelleen. Sitten on se toimintasuunnitelma, eli kuvataan toimintasuunnitelma, että mitä ajateltaisiin tehtäväksi silloin siinä ohjelmanjohtajan tehtävän aikana ja hankkeen aikana. Ja sitten 3. kohtana on se kuvaus niistä yhteiskunnallisen vaikuttamisen verkostoista, mitä on. Eli tavallaan kerrotaan, että minkälaisia verkostoja itsellä on ja miten niitä hyödynnetään ja niin edelleen, miten ne hyödyttäisivät tätä kokonaisuutta. Ja tässä on tosiaan vähemmän tätä informaatiota, eli siellä on tarkemmin nämä on avattu siellä hakuilmoituksessa. Eli minä aina muistutan siitä, että katsokaa hakuilmoituksesta, siellä on annettu. Eli mitään niin kuin piiloinformaatiota ei ole, eli että tämän tapahtuman tarkoitus ei ole tarjota kuulijoille sellaista tietoa, mitä muut eivät saa, vaan käydä vaan muistuttaa siitä, mitä kuuluu tehdä ja mistä löydätte. Sitten siellä on välilehti, jossa kysytään tästä hankkeen rahoituksesta, ja sinne merkitään tosiaan tämä rahoituskausi,
Eli tuo annettu rahoituskausi joulukuusta 2024 marraskuuhun 2027, eli periaatteessa sinne aukeaa 4 kalenterivuotta, josta sitten 2 on täyttä kalenterivuotta ja 2 ovat sitten osittain siellä. Sitten siellä on ne kertoimet, eli tehollinen työaika, henkilöstösivukulut ja yleiskustannusosuus. Ja sitten kysytään sitä alvia. Ja nyt tehollinen työaika, henkilöstösivukulut ja yleiskustannusosuus, niin ne tulee automaattisesti sinne järjestelmään, kun sieltä valitsee sieltä kakkosvälilehdeltä sen suorituspaikan. Eli yleensä tutkimuslaitosten ja yliopistojen hallinto ylläpitää täällä meidän verkkoasioinnissa näitä kertoimia automaattisesti. Sitten jos on uusi suorituspaikka, joka ei ole aikaisemmin meiltä hakenut tai saanut rahaa, niin niitä ei välttämättä löydy sieltä suoraan, ja silloin ne pitäisi ne itse täyttää. Mutta nämä koskee nyt siis tätä kokonaiskustannusmallia, ja mä en nyt lähde avaamaan sitä kokonaiskustannusmallia tässä erikseen, mutta lyhykäisyydessään kokonaiskustannusmalli siis tarkoittaa sitä, että se ottaa huomioon myös muut kuin välittömät kustannukset, niin kuin palkkakustannukset henkilöltä, eli se ottaa myös huomioon työskentelyyn tarvittavan välineistön, seinät, faksit, teleksit ja niin edelleen. Kyllä, näin. Ja sitten hakija pistää sinne sen kustannusarvion, eli siellä on palkat kohtaan ja sitten on muut kustannukset kohtaan, ja sinne palkat kohtaan niin merkitään se hakijan todellinen palkka, kuukausipalkka, mitä hän tavallaan siellä suorituspaikassaan saa, niin sitä hän hakee myös meiltä, ja sitten hän tavallaan, jos hänet valitaan ohjelmajohtajaksi, niin sitten hän saa siitä joku 40-60% vastaavan määrän, ja tämä tulee täyttää niin, että sinne täytetään ne todelliset palkat, jotta sitten me voidaan laskea täällä sen päätöksen perusteella sitten, mikä on se oikea summa siinä rahoituspäätöksessä sitten siitä rahoituksesta. Ja sitten merkitään sinne ne kuukaudet tosiaan, jos se rahoituskausi alkaa 1.12.24 ja siitä sitten se 3 vuotta eteenpäin, niin kullekin kalenterivuodelle. Ja sitten kannattaa kysyä sieltä oman suorituspaikan taloushallinnosta näistä kuukausien merkitsemisestä, eli jos tehollisen työajan kerroin on 100, niin se pitää sisällään jo loma-ajan palkan, eli silloin ei voi merkitä 12 kuukautta sille vuodelle, eli silloin myönnetään vain niin kuin akatemian rahoitusta 11 kuukaudelle, koska se kerroin sisältää jo sen työajan palkan, mutta tästä kysytte sieltä oman suorituspaikan taloushallinnosta, he tuntevat tämän asian, heidän tulee tuntea nämä asiat. Sitten sieltä suorituspaikalta, tai pitää myös hakijan ilmoittaa, että kuka siellä suorituspaikalla antaa sen sitoumuksen sille hakemukselle, ja tässä muistutan, että hakija itse ei voi olla suorituspaikan sitoumuksen antaja, eli tällaista niin sanottua hyvä veli- tai hyvä siskojärjestelmä ei käy, että itse hyväksyy omansa, niin näin ei käy. Tämä ei ole mahdollista. Eli sieltä pitää löytyä joku muu, ja yleensä löytyykin, mutta joskus on ollut niitä tapauksia, että epähuomiossa on merkitty itsensä sinne myös hyväksymään suorituspaikan puolesta se rahoitus, ja tämä ei käy. Hyvä. Sitten sinne pyydetään antamaan se julkinen kuvaus siitä teidän hakemuksesta tai hakijan hakemuksesta. Ja tämä julkinen kuvaus on siis yleistajuinen ja selkeä kuvaus, eli niin, että maallikkokin, eli asiaan perehtymätönkin ymmärtäisi, mistä tässä on kyse tässä hankkeessa. Ja tämä julkinen kuvaus on sitten julkinen kuvaus, eli siitä se myös on näkyvillä sitten verkkosivuilla rahoituspäätösten jälkeen, eli se näkyy myös muille, että mitä hankkeessa tehdään. Ja tuossa on annettu tietoja, mitä se voisi sisältää, ja nämä on myös mainittu siellä hakuilmoituksessa. Sitten siellä on se välilehti siitä vastuullisesta tieteestä, ja tosiaan Suomen Akatemia on sitoutunut vastuullisen tieteen periaatteisiin ja edellyttää sitä
näin ollen myös sitten hakijoiltaan ja rahoituksen saajiltaan. Ja siellä on meidän verkkosivuilla on oma osio tähän vastuulliseen tieteeseen, mutta lyhykäisyydessään sitten siinä hakulomakkeella pitää vaan niin kuin muistaa ja niin kuin sitoutua vastuullisen tieteen periaatteisiin ja sitten myös antaa sellainen sitoumus siitä, että ei ole esimerkiksi syyllistynyt tutkimusvilppiin ja niin edelleen. Näin. Ja sitten liitteenä niin ainoa erillinen liite on tämä julkaisuluettelo, ja sen julkaisuluettelon pituus on niin tämä 2 sivua, ja se jätetään PDF-tiedostona sinne siellä liitteet kohdassa. Ja sitten sellainen muistutus sinne, kun sen ansioluettelon jättää, niin siellä ansioluettelot välisivulla tai välilehdellä, niin se ei voi olla saman niminen tiedosto, kun te olette siellä verkkoasioinnissa mahdollisesti omaan henkilökohtaiseen profiiliinne liittäneet ansioluettelon. Jos ne on saman nimisiä, niin silloin sitten järjestelmä herjaa. Eli laittakaa sille nimisille teidän ansioluettelon tässä hakemuksessa, niin vaikka ansioluettelo sitten OJ-haku tai jotain näin, niin sitten se on varmasti eri kuin siellä teidän normiprofiilissa, jos teillä siellä on ansioluettelo. Hyvä. Tässä menin pikaisella vauhdilla läpi sen, että miten se hakemus täytetään siellä. Nämä on tosiaan tietoja, jotka löytyy sieltä hakuilmoituksesta, mutta olisiko tässä vaiheessa syntynyt teille jotain kysymyksiä tästä meidän kokonaisuudesta, niin pyritään sitten Viljan kanssa vastaamaan. Ei nouse käsiä. Sitten minä pikaisesti painan seuraavaa nappulaa vielä tästä, eli viimeinen slaidi muistutuksena näistä yhteishenkilöistä ja lisätiedoista. Eli hakuhan on vielä auki ja vielä saa kysyä ja yhteydenotot. Ja nyt kun on tulossa lomakausi, niin nyt vahva suositus on, että yhteydenotot tulee ensisijaisesti tämän Akatemian helpdeskin kautta. Eli siellä löytyy aina siellä Akatemian sivujen alalaidassa ota yhteyttä nappula, se menee sinne meidän helpdeskiin, valitsette yhteydenoton kohteeksi strateginen tutkimus ja sitten teette sen kysymyksen. Jos teidän kysymys liittyy verkkoasioinnin teknisiin, että miksi minä en näe täällä sitä tai tätä, tai miksi nämä kertoimet ei tule tässä esiin, tai en pysty liittämään tiedostoa, niin silloin kannattaa laittaa sinne, valita sen strategisen tutkimuksen sijaan, niin tietohallinnon vastuualue sen kysymyksen kohteeksi. Akatemian puhelinvaihteen kautta voi soittaa, mutta nyt kun on loma-aika, niin välttämättä Milja ei ole paikalla vastaamassa kysymyksiin, eli puhelin on niin kuin, ei ole hyvä vaihtoehto tässä vaiheessa. Sitten voi lähettää sähköpostia. Meillä on tällainen meidän vastuualueen yhteinen hakusähköposti kuin projects-sRC@aka.fi, niin se on yhteispostilaatikko ja silloin aina päivystävä hakuvastaava voi katsoa sen kysymyksen ja vastata sieltä. Sitten meillä on pari blogia, josta kannattaa katsoa tarkemmin tästä meidän rahoituksesta ja niin kuin strategisen tutkimuksen rahoituksesta yleensä ja myös tästä ohjelmanjohtajarahoituksesta. Ja sitten viimeinen tällainen kuuma vinkki ovat sitten nämä kummiohjelmanjohtajat, eli nykyisistä ohjelmanjohtajista lisätietoja ovat luvanneet antaa WEV-ohjelman osalta Asta Salmi ja sitten DEMOC-ohjelman osalta niin Mika Nieminen, niin he pystyvät kertomaan sitten tällaisia käytännön asioita siitä ohjelmanjohtajan, eli tavallaan miten he näkee ja miten he kokee ja mitkä kokemukset on ja mitä he ehkä haki tai ajatteli itse tästä kokonaisuudesta ennen kuin sitten aloittivat ja ovat tehneet sitä jonkin aikaa, niin sieltä saa varmasti hyviä lisätipsejä tähän hommaan sitten, miten menee ja miten kannattaa tehdä ja miten tätä asiaa kannattaa lähestyä.
tässä oli meidän kalvosulkeiset, eli nyt jos vielä on jotain kysymyksiä, niin nyt kannattaa kysyä, muuten me sitten lopetamme tämän hakuinfon sitten kohta puoleen. Ei nouse kysymyksiä, sitten lopetetaan tämä tilaisuus tähän ja tosiaan yhteyttä saa ottaa ja nyt vielä lähiviikkojen ajan voi vielä yrittää puhelimellakin, mutta voitte tietysti opetella jo käyttämään meidän helpdeskiä tai sitä suorasähköpostia sinne hakulaatikkoon, niin sitten se toimii sitten myös loma-aikana, ettei käy niin, että te olette ensiksi henkilökohtaisesti yhteydessä johonkin henkilöön ja sitten hän onkin 3 viikkoa lomalla ja sitten että saa häntä kiinni, eli sen takia on hyvä alusta asti ottaa rutiiniksi käyttää näitä virallisia kanavia. Ja ehkä vielä tuohon lisäisin, että sitten kun me saadaan tämä hakuinfo sinne YouTubeen, niin me tiedotetaan sitten sosiaalisessa mediassa ja tietysti teille osallistujille, että mikä se osoite on ja mistä se info sit löytyy. Että kannattaa jakaa sitäkin linkkiä, että saa sitten nämä tiedot tälle kirjoitussa muodossa. En ole varma, että kuulitte, kun Miljalla oli mikrofoni kiinni, mutta tosiaan tämä tallenne niin laitetaan YouTubeen ja siitä, kun se tallenne on valmis, niin se tosiaan siitä vielä tiedotetaan, että se on saatavilla. Hyvä. Mutta kiitos kaikille osallistujille ja ei muuta kuin levittämään ohjelmanjohtajan haun ilosanomaa ja valmistelemaan hakemuksia ja me jäämme tänne odottamaan niitä hakemuksia. Kiitos paljon kaikille ja lopetetaan tähän. Hyvää kesää. Kiitos paljon, hyvää kesää.